Joo, heidän tekemistapojaan mä en voinut mistään tietää, missä järjestössä ja kuinka ne on ne tehnyt, mutta että, kyllähän se tietysti Tanner, joka oli ensimmäinen pohja tämmöiselle laulelmalle ja jopa satiirisille sanonnoille lauluille. Sitten seuraavana kohosi ihan selvästi muiden yläpuolelle Matti Jurva, Tatu Pekkarinen pari, koska Malmsteen, joka melodisesti oli varmaan Suomen lahjakkain, sitten ennen sotaa, lahjakkain säveltäjä, niin ne Rainer Richard Ryynäsen tekstit, niin nehän oli ihan hyviä, mutta ne ei ne mua koskettanut. Ne oli semmoista niin kuin vähän ruotsalais tyyppisiä lässyjä iskelmiä. Että vaikka hänestä puhuttiin Molli Jorina, niin kyllähän muutama valssi oli Molli, sanottu. Kyllähän se muuten oli semmoista rantaruotsalaista ihan huhaa musiikki. Ja sitten tietysti seuraavana Helismaa ihan ylivoimaisesti. Mutta se, mikä sieltä eniten, kun tutki asioita, niin tuli ja samalla kun oli kiertänyt maata, että tämä kansa nauraakin Mollissa. Että me ollaan niin kuin, ei olla samanlaisia kuin muut pohjoismaalaiset. Ja että meidän perimme, joka sitten myöhemmin selvisikin, että vaikka me on lähdetty Keski-Euroopasta, niin me on kierretty Vulkan mutkan kautta ja sieltä on tarttunut aika paljon. Että kyllähän meillä on enemmän niin kuin itävaikutteita ja slaavilaisia vaikutteita meidän luonteessa kuin lännestä tulleet. Että se pitkä Ruotsin vallanalaisuudessa eläminen niin ei vaikuttanut meidän musiikki eikä kirjalliseen makuun. Että ehkä sen takia Suomi pysyy itsenäisenä, eikä me olla ruotsalaisia nyt, että meillä on niin voimakas identiteetti ja oltiin erilaisia, tunnettiin itsemme erilaisiksi. Avaa sydämesi mulle, tahdon pelkkää hyvää sulle, mitään piilottaa, et sä saa.